Joo, eli siinä otettiin ensimmäinen otos. Vedetään uudestaan vielä. Täytyy vetää vähän kovempaa päin. Tällä korjataan 200 tonnin Mersuun. MacGyver tape. Jumalauta, on kestävää tekoa. Vedettiin täysin päin. Ei, siinä... ei tullut mitään. Ei. Sieltä tuli lakkaukseen pieni vaurio. Mm. No, vedetään uudestaan kovempaa. Jos joskus hommaatte jonkun auto, että pitäisi pistää elokuvan rikki, niin alkaa homma kaaselle Mersuun. Ei sit mene sit millään rikki.